Kaikkia ne kyllä äijät teki. Jaa, morjesta, Jaakko Mainosvinkiltä. Hei, tästä pääsis vähän näkemään, että minkälaisia kirjaimia täällä tehdään. Tää on niin sanotusti räjähdyskuva tästä, tai ei kuvaa vaan teos, vai mikä tää nyt on. Mut kumminkin, tässä on etupinta, opaalipleksi plus teippi, sivusarja, sinisenä tässä tapauksessa, alumiinia. Sitten pohjaan polykarbonaattia ja sitten muutamalla ruuvilla kiinni. GL-laatuledejä käytetään, eli siellä on valonlähteenä sellaiset. Ja samat valot vuotaa taakse ton hehkun. Näin näitä askarrellaan. Tässä on nyt sisähommiin tehty, niin tähän laitettu vielä virtanappi tänne. Eli niin saadaan päälle ja pois. Mutta tämmösiä, näitä saa meiltä. Ei muuta kuin ota yhteyttä, niin palataanhan juttuun. Moro!